Joo, tuli taas vähän pelailtua tässä just tässä ja tossa on toi mun tyyppi tai käyttäjä tossa. Ja siellä on Suomen lippukin. Eli oon itse tuolla käyttäjänä tässä ja tosta kun painetaan, niin se mennään pois tästä taas sitten. Noin. Ja menuun mennään tästä. Noin. Tuli taas vähän pelailtua tällä. Taas tuli pelailtua. Noin. Nyt päästiin alkuun. Ja tossa näkyy toi patterin kohta siinä. Noin. Noin, sitä tuli taas pelailtua taas tässä näin. Tässä tää ilta menee ihan mukavasti. On tullut pelailtua oikein taas pitkään taas tullut pelailtua. Tällään tää kytketään tää. Tässä on tää ohjain. Se kytketään tällään tähän ohjaimeen. Se kytketään tästä perästä. Tosta se laitetaan tohon ohjaimeen ja sitten sitä tätä pelaillaan. Kylläpäs tää on loistava ohjain. On, mä tykkään ihan ihmeestä. Tää on niin loistava. Tää on kyllä loistava ohjaaja, peliohjaaja, joo. Hyvin tullut pelailtua. Pelailtua, päätä taas tosta, niin peli tulee ulos. Noin, noin se sieltä tulee pois. Noin. Sitten pitäis tommonen ase, mikä tossa on, niin pitäis hommata kans jostakin. Ja sitten, noin. Noin se sammuu. Noin. Sitten vedetään täältä. Oho. Tuolta vaan toi. Noin. Se on siinä sitten. Tuli pelailtua ja pistetään tosta toi päälle, että voidaan noin älki, että voidaan kohta kattella leffaa. Noin. Joo. Eli vähän leffaa katellaan ja tuli kans tänä tossa toissapäivänä mä kattelin sen. Ottakaas nyt kun mä löydän sen. Täällä on niin paljon sotkua, täytyy siivota tääkin pöytä. Tää on ihan sekasin, tästä ei löydä yhtään mitään. Tästä pöydästä pitäisi siivota sekin, se on vähän sekasin. Niin tästä Van Dammen tästä, niin tuli tää katottua. Joo, tää oli ihan, mun mielestä ihan hyvä leffa, että tykkäsin itekin, että ihan katsottava. Tässä oli ihan okosti toimintaa, mutta ei ollut sellaista, että se niinku taistelee ja niinku, tässä niinku, enemmän kuin tässä. Tää on paljon parempi tää. Kyllä tää on parempi tää Maximum Risk kuin tää Van Dammen Unitel Trage, tai mikä Dead. On tää paljon parempi toi. Tätä mä en ole vielä kattelut tätä. Hard Cops. Tätä en ole vielä kattonut. Täytyy katsoa se jossain vaiheessa. Joo. Tässä tää maanantai-ilta nyt menee ihan mukavasti. Pelailua ja leffoja ja sitten mä oon vähän niitä jotain harjoittelu- ja työpaikkasysteemejä tossa netistä vähän kattonut kans. Joo. Tästä se hyvin menee. Ei ulkonakaan ole ihan normaali ilma on ulkona. Eikä siellä nyt näytä pakkasta paljon olevan. Joo, pistetään vähän valoja, eli tällässä tää ruoka nyt, mitä mä tuli tehty, eli tämmössä tää on oikein loistavaa sapuskaa. Kyllä tää 5/5 saa, ehdottomasti. Täytyy tehdä täällä vähän tilaa täällä. Täällä jääkaappisysteemissä, että sain meinaan lahjoituksena tällaista Möllerin, tätä en ole vielä testannut, mutta täytyy testata sitä, että sain tämän lopun, se ei enää tarvinnut, yhdeltä kaverilta sain tonkin. Tänkin pitäisi testata tällaista uusi koostumus, en ole testannut, mutta täytyy testata jossain vaiheessa. Noin, täytyy tehdä tänne jääkaappiin, aika köyhältä näyttää jääkaappi.
jääkaappi on köyhä, eikä pakkaslokerossakaan oikeastaan mitään ole, että siellä pakkasessa mutta löytyy leipää, yksi hampurilainen ja sitten siellä on Kariniemen kananpohjan filesuikaleita, hunajan marinoituja. Joo, ei täällä oikeastaan muuta ole, mutta aika köyhältä sekin näyttää. Joo, eli... Joo, tästä tää ilta nyt... Näin tää ilta tässä menee sitten. Joo, mä rupeen tossa vähän leffaa tai tota... On tässä tätä tiimahmaa kattelu, että mä oon kohta saanut tän ekan... tuotantokauden katottua kohta kokonaan. Eli loistava tääkin, että pitäis sitä katsoa sitten ja... Joo, mä rupeen täällä touhuileen ja elokuvaa ja... Täytyy tosta vähän siivoilla noikin johkin noin. Pelit ja leffat johonkin säätää tästä. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä taas. Tähän. Joo, vaikka mä niin kun lopetin jo videon, niin mä unohdin tässä, että tehdään niin kun Markkuselle ja Jesselle terveiset tästä vielä ja no niin, tästä sitten ja joo, eli joo, tästä mä rupeen niitä leffoja kattoo ja muuta touhuun. Joo, eli vielä kerran näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.